Tervetuloa takaisin Scarlet Läpipeluun pariin. Tänään me lähdetään haastamaan toi missä se on? Täällä Lighthousella on toi kukas? Joo, no niin, ehkä me vaan mennään sinne. Joo. No niin. Mun hetkonen, mitäs tää eventti tuli? Miks mun mennä tonne? Joo. Niin, Arven oli tän nimi. Sen mä unohin. Kyllä, Lighthouse. Sisällä. Ja muistaakseni tässä oli hieno kutskene, johon on mennyt taas iso osa pelin budjetista. Wow, hieno. Näytös meni päälle seidestä. Joo, siihen loppui siihen kutskena. Vuore ja sero. Kyllä, me lähdetään sinne sitten myöhemmin. Mä en tiedä varmaan ensi jaksossa varmaan vedän ton liigan. Niin sitä seuraavassa jaksossa mennään Area Zero. Ja se on varmaan sit vika jakso, mä veikkaisin. Niin, muistiks mä sanoin, että mä oon levelannut nyt taas tiimiä sitten niin, että ne pärjää nyt tämän jakson battlet. Area Zero. Joo, totta kai me mennään sinne, miksei. Se on hyvä paikka. Joo. Sitten battle. No niin. Tommonen lyhyt musiikki tähän. Niin pitää itse kävellä täällä. Joo, sitten battle. Mä en muista yhtään millä se liidaa. Muuten hyvä. Mä sanoisin, että pyörälisko ekaks. Joo, niin siinä näette tosiaan. Meillä on Kaikki on 62 level, paitsi Crox on 63. Joo. Tämä Mabostiffi on siis level 63 muistaakseni, niin. Joo. Kyllä, ollaan valmiita battlemaan. Joo. Se tosiaan battlaa sillä. Katson edelliset jaksot, niin tiedätte ton tarina. Jos mä oon sitä tarpeeksi näyttänyt, niin mä en tiedä. Kyllä. Katsotaan pärjääkö meidän tiimillä.
Trident. No ei huono liidi. Kahdeksalla on tämä Dragonclaw. Smen on varma levelasiksi mä tän vai seuraavan matsin. Vaan nämä mun pokemonit, mutta... Ehkä tää nyt mei ihan hyvin. Double Edge varmaan tekisi enemmän damagea, mutta otetaan itse siitä myös. Siinä paralyysi oikeesti. Ah. Tällä on hyvä ability. Ja sinne meni. Ja sieltä vähän expaa ja sieltä saatiinkin yhden levelin. Garganagle, se on rock-tyyppi, eli me pärjätään hyvin tällä. Nappulainen. Oliivi. Pitäis vaihtaa Energy Balli muuten tälle ekaksi. Tälläkin on muuten tosi huonot iskut. Pitäis varmaan katsoa mitä TMiä mulla on, että appiiko kukaan niistä tää hyödyllistä. No. Kovillaan, eli... Se on... Grass ja Fire. Ensimmäinen sen tyyppinen muuten. Pari kirja varmaan pärjää. Hetkinen, sillä ei muuta nimeä. Tän mä huomasin se vasta nyt. No hei. Laittakaa tän videon kommentteihin, niin täällä on nimiehdotuksia. Koska mun mielestä mä pyysin niitä joskus ja niitä ei tullut, niin mä varmaan sen takia kohtaa täällä laittaa nimen. Okei, okay, Fire Blast. Kasvikästi. Life Orbi vai? Tämmönen kuolee. Life Orb riikoiliin kuolee. No ei se haittaa. Mitähän tuolla seuraavana? No toisaalta me voidaan kyllä vaihtaakin, että ei ole mikään ongelma. Mä laitan Vasarakeen jo. Häiritsevän muuten kuin toi Expo menu tuo tohon päälle. Okei, Cloyster. En tiedä. Mä aloitan fake-outilla. Oliko tolle normi defense vai special defense huono? Muista. Mä käytän Kikaton Hammeria. Tällä nyt on molemmat iskut. Kaikki iskut fyysisiä. Kuitenkin. Okei, okay, light screen. Riittääkö playera? Ei. Liquidation ei varmaan tee hirveästi. Joo. Okei, uusi playera. Ja sinne meni. Hyvä. Toad scroll. Grass ja... Ground. Laitan Crocs. Kuoleekohan toi Tortsoniin? Kokeillaan. Joo, no ei lähelläkään. Tässäkin ihan hyvä musiikki. Ei vitsin Spore. En tietää, että siitä on tietenkin Spore, niin olisin laittanut jonkun muun. Siinä Awakening sillä. Hyvä. Katsotaan paljon se ottaa damagea. Ai niin kuin se on Crown-tyyppi. Ja niin silloin oli se light screen, no ei ihme, että ei kuollut siihen. Speed tai... Kiva. Ei me mitään hätää kyllä tässä vielä.
Joo. Oli. Niin meillä ei vissi ole Vatar-tyyppiä tässä tiimissä muuta. Tai siis just... Energy Ball. Ei ollut Stabiniä se tehnyt niin paljon. Mutta tekeekö tämä? Tekee kritikaa hit, jes. Me hiilataan vähän tästä, koska tota... Grassiterrain. Mabostif, mä laitan Vasaran keijun ja tota... Mä feikaattia ekalla varo, se teraa ja... Ja mitä se käyttää, mutta... Mikäs level toi nyt oli? Niin silloin oli Intimidate. Tää oli sit ihan huono. Oli se kato 6-3 muistin. Katoin oikein. Mä en oo sit varma minkä leveli siinä seuraavat matsit on, mutta me pärjätään niille kyllä ihan helposti. Ja sillä on muutaman levelillä väliin. Vau, wow, hieno animaatio. Ja fake out. Jee. Yeah. Se Grassiterrain hiilas sitä just niin, että sillä on nyt täydet. Okei, okay, Firefang. Okei, kestettiin. Hyvä, älä flinchaa. Okei, okay, player off. Hyvä. Okei, kyllä aika vähän. Näkö me toinen Firefang? Ei. Minkäs mä laitan kentälle siitä? Mä voin muuten teraa vielä, jos tarvii. No, sähkömaha on ainut, kenellä on full HP, mutta mä sanoisin, että yksi Dobladekin tähän väliin. Tällekin pitäis muuten järjestää nää isku. Okei, Dobladekin teki ihan hyvin. Melkein kuoltiin jo siihen ite, mutta joo. Se hiilaa taas tota... Laitetaan nyt se tota sähkö vähän. Osuiskohan tsepkannu? Herra. Se kuolee discharge, ei mun kannata. Lata aikaa siihen, että se menee ohi toi tsepkannu. Pärjää näin, että kuuluu, jos mä otan tuon pöydän. Ups. Ne kuuluu muutenkin. No joo. Hiljaisella. Joo. No niin, hyvä. Ei ollut kovin vaikeammassa. Sitten tosiaan lähdetään sinne koululle haastamaan se kassipäjä. Kyllä. Käyn hiilaamassa ja katon iskuja tässä välissä. Koska se olisi ihan järkevää. No niin, tosiaan tota, mä sain nyt hiilattua ja opetin tälle tota, Oliville Dusting Gleamin. TM:llä. Ei mulla ollut mitään muuta hyvää TM, minkä joku oppisi, niin tota... Mä katson sit vaikka ennen liigaa näille paremmat iskut. Kyllä mä uskon, että me pärjätään nyt tää matsi. Ehkä. Tosiaan tota... Tää kaupungissa ehkä syö helposti. Tonnehan piti siis mennä yöllä, mutta... Eiks tästä mukaan voi kivetä? Niin mä uskon, että tonne voi mennä nytkin. Katsotaan. Tää on selvä. Kun juoksee portaita ylöspäin. Tää mitä täällä on. Joo, me voidaan tulla tänne nyt. Hyvä. Mitä? Klipe olikin tää tota... Director Clava. Wow. Jos joku eten. Joo, mä tiesin jo.
täälläkin kassia päin. Okei. Joo. Ei niin, mä en vaihtanut liidiä. Tää on meidän vaikeimmat. Katsotaan. Joo, Oranguru ekana. Täällä on pyörälisko ekana. Hyvä. Tästä on ihan ok liidi. Ei tosi vaikea matsi oikeesti. Ehkä joku koko pelin vaikea. Mä en tiedä. Joo, mun ei itse asiassa kannata boosta attackia, kun toi käyttää tota... Coldplaytä muuten. Mulla kävi silleen tota tossa... Jossakin pilailussa. Taisi olla mun violetti toisen kerran läpi, niin siinä. No, Bladekin on sen verran tehokkaampi, että mä uskon, että kuolee siihen kyllä. Hyvä. Koska toi Oranguru on aika paha. Pyörälisko on alkanut nukkumaan, mutta se ei varmaan haittaa. Voidaan vaihtaa. Abomasnow. No. Kroksilla sitten sweepataan varmaan tää. Toivottavasti. Hyvä musiikki, mutta... Tom pitäis kuolla Torzsongiin, ellei sillä ole jotain ihmettä meitä. Ja me saadaan tästä special boosti, niin kyllä, joo, saatiin sellaista ainakin. Niin me tehdään sitä enemmän damagea seuraavaa. Me pidetään tää sisällä, ihan sama mikä sieltä tulee. Overheat. Itse asiassa. Over 130. Akkuus on kyllä 90, mutta jos mä laitan tänne flamethroverin paikalle. Kun mä oon käyttänyt 2 kertaa Torzsongin, niin mä voin käyttää tän. Ja sitten meinaa tiputtaa 2 kertaa special attackia. Niin. Joo. Toi on itse asiassa aika hyvä taktiikka. Mä oon ikinä käyttänyt meinaa overheittien milläkään Pokemonilla oikeesti. Poltergeist eli Ghost-tyyppi eli... Meillä on sopivasti Shadow Ball tässä. Toivottavasti se ei oo nopeampi. Ei oo. Kuoleeko tästä? Kuolee, hyvä. Mä veikkaan, että ei ookaan niin vaikea nyt. Meillä on niin hyvä tiimi oikeesti. Houndoom. Joo, pidetään nyt tää niin kauan kunnes tää kuolee. Speittaa. Tai muuten vai pärjää. Mä aina rempytän. Tää kuoli tähän. No itse asiassa niin, no sillä ei ollut mitään väliä. Se oli kritti. Ei muuten olisi kuollut, jos se olisi ollut normi. No. Pyörälisko on varmaan paras tätä vastaan laittaa. Meidän pitää vaan herättää se. Eikö tää toimi? Joo. Hyvä. Okei, paljon tää ottaa. Mä niin toivon, että me ollaan nopeampia. Hyvä. Kuoleeko? Se kuoli, mä en olettanut tota. Houndoomille ei vissiin oo kovin hyvä defense. Okei, 2 HP:tä jää. No stopped. Among Us. Tota... Mä sanoin, että meidän on vanvörtti pitää tää kentällä ja säästää HP:tä, koska sillä on ikana tota... vaikea monni. Joo, no tää kuoli. Me saatiin hyvät damaget tohon, niin sen saa sit alas seuraavalla. Ja se yritti gigadrainia, selvä. Parigirafin pitäs saada toi alas. Ja sitten me voidaan pitää se kentän, niin se voi paralysa sen viikon. Kelan Twin Beam. Mä veikkaan ihan mikä tahansa riittää nyt. Positiivinen animaatio.
ihan sama. Katso, mun mikki on vähän liian lähellä. No, nyt se on ehkä parempi. Seuraavaksi tulee tota se... Niin, Quaxley-vikamuoto siis. Et ole vissiin nähnyt tätä, koska ei kenelläkään muulla ole tätä tässä pelissä. Siis mun sarjassa ette ole nähnyt. Jo, tää oli itseasiassa pienempi levelinen kuin toi Arven. Ei se terastalaa saa sen, tietenkin. Toivon, että me kestetään yksi, niin mä saan ton. Tai mä en itse tiedä, kumpi on nopeampi, parikirat vai toi. Onhan toi ihan siisti, mutta tota... Mun mielestä liian monimutkainen designi tota starterille. Agua step. Okei, hyvä. Niin. Ton takia se on paha. Se nostaa meidän speediä joka kerta, niin me ollaan hitaampia. Okei, hyvä. Paralyysi sinne. Sit mä käytän varmaan... Sikkiä. Okei, saatiin se puoleen väliin. Joo. Ja sitten tota... Mä en viitti pelaa aikaa yhtään, niin mä heitän suoraan sähkömahan kentille. Kentälle. Koska tota... Jos mä lähtisin fake-outtaamaan, niin... Toihan vaan tota... Sais käyttää sitten Agua Steppiä. Seuraavalla porolla. Niin parempi nyt vaan saada se tällä ykösellä alas, toivottavasti. Hyvä, uskon, että se menee tällä ykösellä. Okei, Agua Step. Jes, kesti. Se lataas vielä meitä niin kylmi, nyt pitäis kuolla. Sinne meni. Ei tää ollut nyt niin vaikea, mutta... Viimeksi mun meni tähän kaksi yritystä. Ja tää on muuten helpompi, jos sä valitset jonkun muun starterin. Kun tämän, mikä meillä nyt on. Skeledirgen siis. Koska jos sä valitset Miauskaradan, tai siis Sprigatiton, sen kissan, niin tota, tällä on sitten tää Skeledirge. Ja jos sä valitset... ton ankan, niin sitten tota... Tällä on kissa. Joo. Joo, eli se... Joo. Sano. Klavelas tota siis ei ollut Cassiopeia. Päästäänkö me sinne nyt saman tien vai... Vaatiiks tää peli oikeesti ton yö? Mä toivon, että päästään nyt heti. Pitää muuten muistaa vaihtaa liidi. Ja mä nyt muistan mitä silloin aikana. Itse asiassa olisin muistanut mitä tälläkin on, mutta... Unohin vaihtaa. Tosiaan varmaan Vasarakeju ekaks. Nyt spoilattele mitä silloin, mutta... Näette kohta. No niin, katsotaan nyt, että tota, mä varmaan aloitin tätä vielä jossain. Itse asiassa. Joo, täällä tulee itestään yö. Sitten tulee taas tämmönen hieno plot twist. Wow. Kassipe olikin penny. Hienoa. Kyllä. Itse asiassa mä en tiedä, oliks meidät hiilattu. Mitä käy muuten nyt elämässä?
heitti mut pois tuolta. Mä en kattonut, oltiinko me hiilattu. Oltiin, eli aivan turhaan lennoin. Tästä sinne. Ja siitä ei tosiaan päässyt, siitä pääsi tuonne pihalle. No niin, eiköhän me nyt olla valmiina. Piti vaan tarkistaa, että me tuli hiilattu. Toi on tosiaan tiettyjen se klavel. No niin. Katsotaan. Tää itse asiassa on niin vaikea vatsi. Tässä on tosi hyvä musiikki. Laitan teille sitä vähän kovemmalle. Toivottavasti se ei ole liian kovalla. Itse asiassa käykää kuuntelemaan siitä. Toivottavasti se nyt ei ole liian kovalla se musiikki. Tosiaan silloin Umbreon ekana, mä tiesin tän, siksi mä laitoin vasarakeijun. Pidetään nyt fake-outtia vaan, koska en ole se. Ja sit Spileira. Baby Doll Eyes, nyt meillä on vielä huono pietäkki. Ei nyt melkein mitään. Okei. Siis äskinen meni vielä ohi. Hienoa. Nyt Ubron jätäkki tippu. Unohin, että tää voi tippu. Aina kun on vasara jo kentällä, niin koko vastustaja ei muuten näy. Koska se on niin iso toi vasara. Ihan sama. Vielä yksi playera. Niin. Täällä oli seuraavana. Tee hyvin leveliä. Floreon. Täällä on siis tosiaan Eevee-muotoja pelkästään. Sähkömaha on varmaan paras. Käytetään Mudshottia nyt, kerta täällä on se. Ja sitten jättää Babydollaisi, eli sillä meni koko vuoro ihan hukkaan. Ja että. Meidän vuoro ei mennyt hukkaan. Mä en tiedä paljon, että piti olla, niin mä nyt laitan sitä vielä vähän pienemmällä, että se ei ole niin kuolla. Mistä saadaan. Peliääniä siis. Fair Blitz, okei. Okay. Jaa, näin. Onko me mukaan oikeesti nopeampia kuin Flareon? Flare on niin hidas vai onko se ehkä maha vaan nopeampi kuin olisi? Vaporeon, no itse asiassa en vai. Kokeillaan Zapcannonia. Okei, Hydro Pump. Meni ohi. Zapcannon meni myös ohi, no niin. Hydro Pump kestää. Teoriassa tän seuraavan Zapcannonin pitäisi osua, mut se ei osunut. Vähän kuolee nyt. Sitten nyt käytä sitä Discharge. Okei. No, Olivi kentällä. Ja Olivi tulee sieltä hienosti. En. Miten? No, sama. Laitetaan vähän damagea siihen ensin ja sitten sovitaan, että sillä oli focus chest, niin me rikottiin sen. Aurora Beam, okei, no ei onneksi tee paljon. Pizza over tulee silti kehiin. Mä veikkaan, että tää kuolee tähän tää tapo. Hyvä, sinne meni. Yeah. Vähän hiilausta. Leafeon mä haluan itse asiassa vaihtaa. Varmaan Skeledirgeen. Oliks tää Monesco? Pokemoni? Neljäs. Siin Babydoll olisi oikeesti, mutta tää on jokaisella sama. Siis ei ollut kyllä mitään merkitystä, koska se kuoli yhdestä muutenkin spesiaalta kyllä.
Leafonilla on tosiaan tosi hyvä defensa. Jos et tiennyt. En tiedä miksi. Siinä yhdessä sillä. Joltain me pärjätään sitä ihan hyvin. Tortsongia vaan ja sit vikaan tai... Joo, se teki kivasti. Ei näköjään sit kuullu. Joo, 6 HP, ei hätää. Mä vedän overheatin vikaan ja katsotaan olla kuin nopeampia. Jos ei, niin sit vasarake jo tulee taas. Kai se on elossa vielä, on se. Ei, me ei pitänyt vaihtaa. Tosiaan, täällä on vikana Sylveon. Se terafeiri. Terafeirittää sen terafeiriksi. No joo. Overheat. Okei, tääkin on 63 level, eli ihan hyvän levelisiä ollaan siitä näköjään. Katsotaan pärjätäänkö. Jos meillä on nopeampia, niin tää menee nyt ohi. Jos ollaan hitaampia, niin Vasarke joutuu tulemaan kentällä viimeistelemään niin sanotusti. Ollaan nopeampia, kuoleeko? Joo, mä en viitti nyt teraa, kun mä en tiedä, ollaanko me nopeampia. Toisaalta säästettiin aikaa, kun ei terattu. Kun ei tullut teraa, niin mä oon tullut. Joo. Tästä tulee vähän kutskenee vielä. Mä en tiedä, tarviiko niitä näyttää ollenkaan, koska tää video on nyt jo yli puoli tuntia. Joo, no mä voin selittää, mitä tässä tapahtuu. Näytetään tälleen tosi nopeasti. Joo, tässä tulee taas tämmönen puolitoista vuotta sitten, vai mikä tää nyt olikaan. Jossa Kassiopeia soittaa näille. Ja oikeasti se oli ihan tossa ikkunan takana. Mä en tiedä miten ne ei huomannut. Sitten se lähtee. Ja sitten ja näin, sit se helahtaa kättä ja se asu vaihtuu. Hieno. Joo. Ja sit yhtäkkiä nämä kaikki tulee tänne. Joo. No, tässä ei nyt enää oikeastaan tapahdu mitään. Joten. Me nähdään ensi jaksossa, jossa me haastetaan sitten liigaa. Ja mä en muista, oliko siinä ennen liigaa vielä Nemonaa vastaan matsi. Mä en ole ihan varma. Kuitenkin, hoidetaan ne ensi jaksossa. Kiitos, että katsoitte. Tilatkaa, tykätkää. Kommentoikaa jotain. Siis moikka.